Myrääkäsä ajua! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Näin iloisesti se lähtee perjantai tai viikonloppu sitten alkaa. Siinä on muuten järkyttäviä uutisia. Aatelkeen ihmiset, Safira on mennyt ykkösellä katastrofista läpi. Opel Safira. Se emäntä ei haluakaan, nyt se ei haluakaan Tornia ostaa sen takia, kun Torni oli paska. Ja Safira mä ykkösen läpi, niin emäntä haluaa pitää Safira. Minähän olisin ostanut sen helvetin tuon, mikä se nyt on, Tornin, niin kävin kahtomassa, niin ei hyvää päivää. Siinä oli tuulasi laijasta laittaa halaki. Sitten täällä vänkärin puolella oli tämmönen V-muotoinen halakkema tässä. Niin ne on katastrofista piästänyt niin kuin läpi se. Korjauskehotus oli vaan siitä tullut. Niin on se, kyllä ne katastrofismiehet ja automyyjät, niin ne on keskenään, niin näköjään semmosia hyvää velisuhteita. Sitten vikavaloja syttyi vituusti. Sitten se ei mennyt kääntiin lähteä. Siitä olisi pitänyt maksaa ihan vituusin rahaa tonneja. 3000 tonnia. Semmosesta vitun romuusta. Ei. Oulun Salossa asti kävi, niin... No onnessa kävi niin, että se olikin paska, niin... Se tarkoittaa, että se kuuluu mennä niin. Tiellä on nimittäin. Audi. On viimeisen päälle. Kunnossa. Venttiilikopan tiivisten vuotta. Siinä on se ongelma, että kun se venttiilikopan tiivisten vuotta, niin tämä aato pitäisi antaa ilmaiseksi. Tämä, niin kuin tullaan nettiaatossa, niin 300 000 ei tule aurella, niin pyydetään 3-4 tonnia rahaa. Niin, minä olen tällä tonnia pyytänyt. Tämän 240 000 ei tule 2,8 litran moottori. Niin, ilmaisissa pitäisi antaa sen takia, kun venttiilikopan tiivisten vuotta. Vittu, että jahkata ruttuun tämän aaton ihan sen takia, että ei tarvii antaa ilmaisissa. Ihan pistä itselle tuommoisessa hakkoon tuommoisessa kuutiostuneen jonnekin nurkkaan, niin enhän minä nyt herranjumala, kun minä itse sitä maksanut saatana puolet enemmän, niin sitten pitäisi antaa ilmaisesi jonkun yhden vitun venttiilikopan tiivisteen takia. Ei hyvää, vitun päivä. Ei kyllä pottukorilla kyllä ei pidä kestä kaavo ihmisiä ennen. Että osso olla ärsyttäviä ihmisiä. Ei hyvää päivää. Vittu. Ilmaisis pitäisi aato antaa saatanan perkele. Joo. Tässä sessionissa, GoPro-sessionissa on muuten parempi jää kuin tuossa GoPro vitosessa. Minä en tiedä, tuossa saattaa tuossa kamerassa olla alun perin, niin tuossa iän hommassa joku, koska se vaikuttaa niin oudolta, kun se on niin, niin herkkä niin kaikille, että se pikkusenkin niin johonkin käsi osuu, niin se pitää niin hirvetä mekkalata. Niin. No pitää kahta, että homman, kun minä sitten blogikamerassa videokamera ihan tai tuon digikamera. Ei minä mitään järkkäriä, kun se on niin vitu iso saatana. Ei semmoista kehto laittaa mukaan. Mutta... Tää vähän tuumalla tuossa. Harmitta, kun se Sony meni paskas. Niin... Kylläkö se jostain vittu sen linssi siihen sovi, mutta ei ollut nyt oikein, kun minä tilasin. Se maksaa $100 maksaa sen. Minä tilasin vittu sitä Kiinasta sen $4. Ei sitä voi oottukaan, että sitä hyvää tuli. Mutta tosiaan, lyhyesti, autokauppiat on kusettajia ja Audi pitäisi myydä ilmi. Kai se, en tiedä pitää kahta tai pitääkö se laittaa itse se siihen osto se vitun venttiilikopan tiivistä, joka maksaa 2-30 ja käydä laittamassa, se on alle 100 remontti. Ei montaa kymppiä maksa, kun sen käy vaihdattamassa niin. Muuten se auto joutuu vittuun niinku ilmaisiin. Mulle on niinku tarjottu sitä 400-500.
Ei vittu oikeesti, vittu rupia eikästä enää saata, ei. Ihan hirvetä paskaa. Niinku joku sanoo, että huomaa, että mulla ottaa syykkeen päälle, niin vittu ottaa, minä voin olla ihan nyt ottaa syykkeen päälle. Kun ajattelee on niinku ihmisten niinku, että minä niinku tätä, nyt kun minä rupean niinku tätä maailmata ajattelemaan, niin joka vitun paikassa yritetään kusettaa. Koko ajan kusettaa joku koittaa, niin jos et vittu pää silmiä auki, niin joku sanoo sulle, että hyvää päivää, niin minun on pakko katsoa ikkunasta, että onko sillä varmasti päivä, saatana. Ja sitten muutenkin ihmiset, vittu, niin ei vittu. Ilmaisesti pitäisi antaa vehket pois ja... ja kyllä katsoa, että vähemmästäkin rupeaa pian hajoamaan, saatana. Ei vittu tätä maailmaa. Tuossa kun olisi nappi, että pystyisi räjättämään tämän maapallon ilman, niin tekisin se saman tien nyt. Jos minulla olisi pää valta, painasin vittu saman tien sitä nappia. Se oli siinä. Toivokkaan, että mulla ei sitä nappia ikinä tule. Mä en mitään hyvin pitkään kahtanut tätä touhua enää. Satana. No, eiköhän se tästä. Koitetaan kestää, muistetaan, että kalastus on maailman paras masennuslääke. Mutta ei sitä se enempää. Meikä laittaa videon kasaan ja sillä selvä. Hei hei!